Moikka taas! Mä oon nyt Ville ei kato päässyt tuleen, niin niin mä pelaankin Aaronin kanssa. Karskan. No niin. Aaron on tossa vähän duunailu. Vähän vaan villoja. Mä tuun tästä mukaan. Niin. No niin. Olen hakkailut täällä kaikkea possuja ja että ruokaa riittää, se on varma eteen. Skipataan nämä yöt sit, jos on tylsää odottamista, että me ei ehkä ihan ehditty tekee sänkyjä molemmille, niin... Kyllähän! Teit sä? No, mulla on vitsit 11 tilaa. Eikö se riitä? Taitaa riittää. Elikkä ei tarvitse skipata. Hei, missä koti? Tuolla. Ei sulla tuu kiire. Kukka kato kasvanut sisään. Laita vähän eteen kukkia. Eipäs tulla. No ihan sama. Joo, mä hyppään veteen. Tuu sit nopee. Ei kun hitaa. Nää. Siellä Veikko istuskelee. Mulla on nyt 9 lihaakin. Joo. Toivottavasti mä en kuule. Tää video sit loppuu yhtäkkiä ja... Veikko. Oh. Ja sitten mä oon Veikko on alempi ja Aaron on ylempi. Toisinpäin. Miten? Mä oon alempi. Ei kun mä oon ylempi, siis niin... Vaikka tuolla kulmassa lukee nyt, että Veikko on mukaan ylempi, niin ei todellakaan oo. Häh? Ei. Koti. Ylhäällä päin. Hienoa. Sori. En näe mitään. Mene siitä. Et sit kuole. Ehkä kuolen. Jos kuolen Järkevää. Mä syön nyt Veike. Pakko syödä. Pakkotilanne. No niin, nyt on hyvä. Laita soittu. Pakkotilanne. No niin, enää näkyvissä joo. Liiku äkkiä kotiin. No niin, siinä on se. Mä tuun. No niin, moikka. Mulla on tämmönen punapukuinen. Rumakakka. Ei. Niin Vähän zoomataan. Ui. En mä jaksa tehdä sulle sänkyä. Mä Mä olin pahis. Mä hakkasin roidun, mä olin pahis, mä en hakannut. Ota sen sänky siitä. Äitin sulle sänky. Mennään. Siihen! Tää eikö sä saanut? En saanut. Niin mä sen laitoin. Duunasit vähän liikaa. Ihan saa tehdä uusi. Onko sulla plänkkiä yhtään? Koska mulla ei riitä plänkkiä. Ei ole plänkkiä. On sulla yksi! Se riittää just. Tää on tämmöstä sähläämistä tää 4 minuuttia. Missä se on se plänkki? Mä tuossa. Hukkuu tavarat. No niin, ota siitä reulaa. En mä saanut sitä. Tää on vähän pieni koti. Voitais muuttaa pikkuhiljaa. Ei voitais jakaa oikeesti. Niin pieni. No niin, muutetaan, heippa. Minä kerään aika puuta. Okei. No ei lähetä vaan matkaa. Okei. Otetaan soidut mukaan. Jätetään 1 soitu. Ei muuten jätetä. Paitten kotiin. Otetaanko vähän plänkkiä tästäkin talosta? No otetaan vähän. Mutta et hakkaa kirveellä. No vitsi. Ei oteta, tää on ihan hyvä koti. Ai niinku väli. Niin tuu. Heippa vanha kanna. Nyt
tässä lähdetään Tänne. seikkailuun. Tänne. Ei kuolemaan. Otitko se kaikki uunit mukaan? No en tietenkään, otin tietenkin. Viittiinkö tästä hypätä? Kuja ollaan. Viittii tästä. Tiedätkö? Nyt lähtee armohyppy, kato. Jarmojen leikku. Hyppäänkö? Älä siitä, Timo. Ota Okei. spuriteilla. Tai se on vähän. Helppo makki. Mulla ei ollut spurtteja. No niin, sä otit kuitenkin vähän vauhtia. Mihin me muutetaan, Veikko? Ja mitäs me tässä jaksossa tehdään? Muutetaan ja... Mulla on hakka. Ei mulla! Tää on parempi! Mä hakkaan kiveä tähän matkaan. Et vähän. Joo, tosiaan Ville ei kyllä päässyt nyt Niin, koska se tulemaan oli niin tekemään. Vaa. Ville oli niin surku. Ville paha. No ei kun mä Ville hermostui. Ville ei halunnut tulla. Ville ei tykännyt. Hei, täällä on lehmä paha. Tuu. Mä hakkaan hiirtä, come on! Täällä on toinenkin lehmä. Älä kiusaa lehmiä. Kappas, lehmä tippuu. 2 muualtakin. Ei jaksa hakea sitä. Mulla on täällä, älä lähde minnekään. Mä tällainen hiirtä. Mukaan. Kotimatkalle! Oh! Lähde, sulkella on mukaan. Mä en tiedä mikä se on. Vähän jarnompaa. Hei, onks sun nimi tommonen sininen? Kun sä oot vedessä, sun nimi on sininen. Onko? On, kato. Kato. Kato mun. Kato. Ota. Mene alemmas. Noniin. Niin on tietenkin. Ei kun katoppa. Mä haluan nähdä sun. Mene veden alle. Moikka. Me vielä. Enemmän. Taaksepäin. No ei se näytti vaan jotenkin. No niin, muutetaan. Tuu. Tänne. Joo, vaikka toi on näkyy. Veikko. Mihin Ei me, ole mihin me mennään Veikko. oikein? Mihin? Mihin? Mihin me mennään? No etsimään. Mihin paikkaan me mennään? Johonkin. Mä menen ihan... Ei tullut kommentteihin mitään. Kotia. Mihin voitais tehdä? Ai kysyttekö tekin sitä? Miten niin? Mäkin kysyin mennäksä. Ei, mäkin on siinä. Kirkko. No niin, mihin me mennään? Jääkö vaikka joku puu? Ei jaksa. Tai tehäks? Okei. Tehdään iso. Tehdään toho. Jättipuuhun. Niinkö? Joo. Okei. No mihinkä muuhun? Kyllä, jättipuuhun. Tästä aletaan tekemään plankilla vaan. Mä haen muuten vähän plankkia. Joo, haetaan. Laitetaan. Tehdään. Mä otan koivua. Mä teen vaikka niistä vähän kirpeksiä. Joo, tee mullekin. Mäkin hakkaan tästä. Ei kun ei hakata tätä. Muuten sit me päästään suoraan hyppäämään meidän kodista. Ei, me tehdäänkin trikapuut. Ai jaa. Joo. Mentäis varmaan seuraavassa jaksossa etsimään jotain kylää. Tai no. Mäkin voin tulla ehkä seuraavaan jaksoon. Et sä ehkä tuu. Miten niin? Et sä ehkä ehdi.